Hyvää huomenta ja tervetuloa Pasteli Meritin webinaariin. Tänään meidän webinaari aiheena on verkkolaskutus ja sen käyttöönotto Pasteli Meritissä. Mun nimi on Taina ja toimin Application Specialistina. Autan teitä Pasteli Merittiin liittyvissä kysymyksissä ja tilanteissa niin puhelimitse, sähköpostilla kuin siellä chatissakin. Tervetuloa munkin puolesta webinaariin. Mun nimi on Jasse ja toimin myös Application Specialistina Pasteli Meritin parissa. Ennen kuin päästään itse asiaan, käydään vähän läpi päivän agendaa. Ihan ensin katsotaan verkkolaskutuksen hyötyjä. Miksi verkkolaskuja kannattaa lähettää ja miksi niitä kannattaa vastaanottaa. Katsotaan myös millainen mahdollisuus Pasteli Meritissä on verkkolaskutukseen. Sitten tietysti se oleellisin, eli miten verkkolaskutus aktivoidaan Pasteli Meritissä ja miten niitä verkkolaskuja lähetetään ja vastaanotetaan ohjelmassa. Lopuksi annetaan vielä parhaita vinkkejä ja käytäntöjä teidän hyödynnettäväksi. Verkkolaskutuksen myötä säästät aikaa ja aikahan on rahaa. Ajan säästämisen lisäksi säästät vaivaa, sillä verkkolaskutus tuo mukanaan automaation, jonka ansioista ne tiedot siirtyy järjestelmästä toiseen ilman sitä manuaalista näppäilyä. Ja koska tiedot siirtyy automaattisesti, me vältytään niiltä inhimillisiltä virheiltä, joita varsinkin siinä kiireessä saattaa tulla. Laskut myös kulkee nopeammin, jolloin maksuliikenteen seuraaminen käy huomattavasti helpommin. Verkkolaskuttaminen tuo mukanaan myös myönteisiä ympäristövaikutuksia ja samalla kun säästät luontoa, säästät tässäkin kohtaa rahaa. Myös yhteistyö asiakkaiden ja toimittajien kanssa helpottuu, kun laskutuksen prosessit ovat yhteneväisiä. Verkkolaskuvisio on verkkolaskuforumin jäsenten muodostama näkemys siitä, kuinka verkkolaskutuksen tulisi toimia vuonna 2030. Verkkolaskuvisiossa esitetyt tavoitteet tulevat vaikuttamaan kaikkiin yksityisen ja julkisen sektorin organisaatioihin. Eli tavoitteena on, että vuoteen 2030 mennessä kaikki organisaatioiden väliset laskut siirtyvät standardin mukaisiin verkkolaskuihin. Verkkolaskuvisiosta voit lukea lisää Tieken sivuilta. OVS on siis verkkolaskujen välityspalvelu, jonka avulla lähetät ja vastaanotat verkkolaskuja Pasteli Meritissä. Tämän kustannustehokkaan palvelun avulla lähetät verkkolaskun 49 sentillä. OVS:n palveluita kehitetään jatkuvasti, eli voit luottaa siihen, että pysytään ajan hermolla. Sitten itse asiaan. Eli katsotaan yhdessä, että miten saat aktivoitua verkkolaskutuksen käyttöösi Pasteli Meritissä. Kun olet sisään kirjautuneena, klikkaa ensin rattaan kuvaa oikeassa yläkulmassa ja sitten vasemmalta yrityksen tiedot otsikon alta kohtaa OVS-verkkolaskutus. Käytettävänä on vain muutama kenttä ennen käyttöönottoa. Täytä kuvassa näkyvät kentät huolellisesti. Ja laita valintakohtaan vastaanota verkkolaskuja, jos haluat vastaanottaa verkkolaskuja. Skannauspalvelumahdollisuus tulee esiin, kun olet ensin valinnut verkkolaskujen vastaanottamisen aktiiviseksi. Lopuksi klikataan Ota käyttöön, jotta aktivointi käynnistyy. Verkkolaskutus on käytössäsi muutaman päivän sisään, usein jopa vuorokauden päästä. Pääset seuraamaan aktivoinnin valmistumista täältä samasta paikasta kuin josta käyttöönoton aloititkin. Löydät täältä myös verkkolasku- ja skannauspalvelun osoitteesi, jotka voit ilmoittaa toimittajillesi. Verkkolaskuosoite.fiihin osoitteesi päivittyy automaattisesti, pienellä viiveellä toki. Seuraavaksi katsotaan, että mitä asiakkaan tiedoissa tulee olla täytettynä, jotta se verkkolaskun lähettäminen on mahdollista. Eli navigoi halutun asiakkaan tietoihin kohdasta Myynnit, asiakkaat ja aukeaa tämä näkymä. Täytä asiakkaan tietoihin vähintään seuraavat kentät, eli asiakkaan nimi, Y-tunnus,
postiosoite, verkkolaskuosoite ja operaattori. Kun lasku on luotu, niin myyntilaskulta löydät painikkeen e-lasku, jolla voit lähettää verkkolaskun asiakkaalle. Mikäli lasku lähetään onnistuneesti, saat tiedon, että lasku on lähetetty. Ja jos se jää jostain syystä virheeseen, saat siitä ilmoituksen, jossa on lisätietoa virheestä. Vastaanotetut verkkolaskut ja skannauspalvelun kautta saapuvat laskut tulee ohjelmassa kohtaan ostot ja vahvistamattomat ostolaskut. Tässä näkyy vielä esimerkki vahvistamattomasta ostolaskusta. Ensin tarkistan, että toimittajan tiedot sekä laskun loppusumma täsmää. Ja sitten lisään nimikkeen ja varmistan, että lasku tiliytyy oikealle kirjanpidon tilille. Ja kun kaikki on kunnossa, tallennan laskun. Tallennuksen jälkeen lasku siirtyy ostolaskulistaukseen muiden ostolaskujen joukkoon. Sitten olisi vielä pari vinkkiä, eli oma verkkolaskutus sekä vastaanotto. Toi skannausosoite löytyy Passeli Meritistä kohdasta asetukset ja OVS-verkkolaskutus. Ja asiakkaasi verkkolaskuosoitteen taas sitten löydät verkkolaskuosoite.fiistä, jos se on julkinen. Ja samaan paikkaan päivittyy myös oma verkkolaskuosoitteesi. Tästä näet vielä meidän yhteystietoja. Haluan myös muistuttaa Visma Communitysta, eli paikasta, josta löydät kaikki ohjeet ja uutiset, jotka liittyy Passeli Meritiin. Pääset niihin käsiksi suoraan ohjelman sisältä klikkaamalla ensin hahmon kuvaa sieltä oikeasta yläkulmasta ja sitten kohtaa ohje. Me halutaan kiittää kaikkia osallistumisesta webinaariin. Tallenne tulee sitten jälkikäteen sähköpostiin ja lisätään se myös tuonne communityin katsottavaksi.